Tervetuloa Sensindon pariin. Sensindo on Suomessa kehitetty rentoutusmenetelmä, joka soveltuu kaikille kehotyypeille. Lajin harjoitusmetodiikka perustuu itämaiseen ajatteluun terveydestä, jossa keho, mieli ja tunteet otetaan huomioon kokonaisuutena. Sensindota käytetään rauhoittamaan kehoa erilaisten yksinkertaisten liikkeiden avulla. Keskittyminen liikkeisiin ja omaan hengitykseen auttaa sinua sulkemaan ulos häiritsevät tunteet ja myllättävät ajatukset. Liikkeisiin sopiva musiikki tuo oman lisänsä harjoituksen ja takaa omalta osaltaan harjoituksen mielekkyyden. Harjoitus kestää noin 45-60 minuuttia ja päättyy syvään meditatiiviseen hyvän olon tilaan. Sensindo on terveyttä ylläpitävä ja epätasapainotiloja ennaltaehkäisevä lempeä liikuntamuoto. Harjoitteet ovat suunniteltu aktivoimaan kehon parasympaattista hermostoa. Kun mielen häiriötekijät suljetaan ulos keskittymällä liikkeiden sulavuuteen ja tähän hetkeen, leporeaktio aktivoituu automaattisesti. Liike- ja hengityssarjat on suunniteltu rauhoittamaan askel kerrallaan. Harjoituksen seurauksena syke hidastuu, hengitysrytmi tasoittuu ja kehon normaalit palautustoiminnot aktivoituvat. Levollisuuden tunne valtaa mielen ja tämä rentoutuneisuuden tila voi vaikuttaa jopa tunteja harjoituksen jälkeen. Säännöllinen harjoittaminen parantaa unta, tasapainoa, keskittymiskykyä ja luonnollisesti auttaa kehoa rentoutumaan ja palautumaan. Sensindo on erinomainen ja vaikuttava harjoitusmuoto rauhoittamaan stressaantunutta kehoa ja mieltä. Tule ja koe itse Sensindon vaikutukset.